kritiikkiin. Se tekee rapia 7 minuuttia per kärsä. Useampi pää ajattelee aina paremmin kuin yksi. Niin teillä tulee semmoisia raikkaita huomioita ja semmoisia huomioita, mitä meillä on hoksattu ajatella. Sieltä saa vapaasti kommentoida. Joo. Ajatukset tulee sanoiksi ja sanat muuttuu teoiksi. Ajankohtainen teema, mutta kuitenkin universaali. Iskevä, dynaaminen. Sommittelu toimii erinomaisesti. Se liikesuunnat on ylöspäin nouseva liike. Siveltimen vedon maalan tekstuuri, kaikki korostaa. Värimaailma, rinnastukset, lämmin, kylmä toimii hyvin. Ja tämän maalauksen käsittely on eheää ja loogista kautta linjaa. Napakka, iskevä, voimakas työ. Ehkä tässä niin antaisin tästä sommittelusta, että korvan kuvio tulee näin laittaa. Niin se muodostaa semmoisen aika voimakkaan pyöriteiskuvion tänne reunaan. Niin se tekee huomiopisteen tänne. Sitä tasapainottaa silmien kiilto. Niin ehkä olisi voinut ajatella tämän peruspinnan jakoa sillä lailla, että tälle nyrkille olisi tullut enemmän tilaa tänne ylös. Ja korvan rakenteen olisi voinut tehdä viitteellisemmäksi. Tai olisi tullut vielä enemmän tilaa tälle tapahtumalle. On myöskin konflikti, eli kahden eri elementin kohtaaminen, mutta se on paljon harmonisempi ja sitä vihjaa just tuo kultapölysade täällä. Mä oon tunnistavina niin tämän sun mallin täältä meidän opiskelijoista. Tuo komedia-tragedia-elementti on myös musta niinku tavallaan sarjakuvaopettajana, kun rupeaa aina hakemaan narratiivia ja tarinaa jostain työstä, niin sitten mä aina mietin, että niinku tässä on tällainen tapahtuma, missä on naamio käsissä, että onko se just ottanut sen pois vai onko se just laittamatta sitä takaisin. Ja joka tapauksessa se on tuonut sille jonkinlaisen helpotuksen tunteen tuolle kuvauksen kohteelle, se, että se on riisunut tuon hymyilevän, kenties valheellisen naamion kasvoilta ja on oma tyyni tsenmäinen itsensä sitten hetken aikaa. Ja sitten maalari on valinnut kuvatakseen sen hetken, kun ihminen on naamionsa takaa puhdas ja vain omassa tilassa. Ja sehän on sellaista niin kuin kiinnostavaa, että me päästään tirkistelemään sen todellisen ihmisen taakse. Jos on näin huolella rakennettu työ, niin anatominen tarkkuus niin tuo siihen vielä lisää vakuuttavuutta. Jos kasvo tulee tässä asennossa, niin perspektiivin mukaisesti täällä pitäisi olla enemmän massa takaraivossa. Niin silloin tämä pääliike, ja sitä voi liioitella. Eli jos täällä on massaa, niin tämä kapeneminen ei tapahdu näin voimakkaasti. Silloin liikesuunta on rento, nojaavampi. Käsi, fantastisen hienosti tehty. Sitten täällä kaulan alla, täällä pitäisi olla jonkunnäköinen laseeraus. Se vahvistaisi tuon, niin se rikkoisi tätä kaulan muotoa. Että siinä se ei olisi näin eheä pinta. Mutta nämä on ihan pelkkiä detaljeja ja pelkkiä tekniikka. Et se ei riko tämän teoksen sisältöä muoto. Villalankaa ja tinapaperia. Onnittelen tekijää. Niin ensinnäkin materiaalivalinnoista. Niiden niinku yhteensopivuus on mainio. Tämä kiiltävä musta tuo jännittävän kontrastin tämän sametin niin kuin kiillon, mutta kuitenkin mattaisemman pinnan välille. Mulle tämä teos kertoo, että se on joku tyyppi, johon me ollaan petytty pahasti. Se on niin kuin muuttunut mustaksi ja pahaksi meidän silmissä. Ja vaikka se yrittää edelleen sanoa kauniita asioita, niin se on sellainen se kieli ja tuo perhosolento on silti aika hirviömäinen tyyppi. Että se voi niin kuin edelleenkin koittaa vedota meihin, mutta tämä kertoo minun mielestä sellainen ihmissuhteessa pettymisestä tämä. Onko se nyt ehkäisypillereitä, huumeita, lääkkeitä vai kaikki lääkkeitä? Tuo sulle palasia, vain fragmentteja tajunnan kirjosta. Synteesiä ei ole. On korvautunut tuolla pillerikoktailla. Tämähän on siis tehty ihan päin persettä. Niin on se puhutaan. Ja se on se on haluttu tehokeino. Sun vielä. Tässä on mukana performatiivinen osuus. Kolme huutavaa kyrpää. Tähän syntyy minusta tällainen strippi-sarjakuvallinen niinku narratiivi, missä ollaan ensin niinku vakuuttavasti pystyssä ja huudetaan totuutta, mutta sitten tapahtuu jotain, joku ulkopuolinen muutos.
että pelästytään, tähän tulee hyvin tällainen hämmentynyt ilme ja sitten alkaa keikkaamaan alaspäin epäilevällä ilmeellä. Eli minusta tämä kannanotto on tässä tällainen miehisyyden mureneminen. Voin sanoa, että miehiset kulttuurit, niin ne on täynnä fallisia symboleita. Musta lapsellista, vauvamaista niin kuin intoa, se rääkyy pystyssä elämän iloa tai raivoa tai turhautumista tai tuskaa. Eli yksilimäinen munkki ei ole päässyt paratiisiin. Kolme apinaa. Ei puhuta, ei nähdä, ei kuulla. Yhteiskunnassa on se, että me tehdään just sitä, että me ei kuulla tai me ei puhuta siitä pahasta, mikä on maailmassa. Me yritetään olla näkemättä sitä pahaa, mikä siinä maailmassa on, ja me todellakin yritetään olla kuulematta sitä pahaa, mikä maailmassa on. No se voi sulle vaikka, että oikeat pahiset ei vankilassa. Erinomaista, erinomaista. Puristava mustuus. Puristaa nämä ihmiset, tämän ihmisen omaan todellisuuteensa, jossa hän on yksin itsensä kanssa, vain paras ystävä seurana. Niin, tässä otetaan minusta kantaa nyt vielä vaan eutanasiakeskustelua. Tekijä saa yläpeukun niin materiaalista ja viestistä. Eli tämä materiaalinen semioottinen merkitys korostaa tässä että minusta tämän veistoksen ajatusta. Eli voisiko se olla mitään muuta kuin yrmeä rauta? Hedelmällisyys. Hedelmällisyys, yletön naisellisuus, jumalallisuus. Palvottuu idoliin ja sitten typistetään se aasinkorvaksi. Eli meidän prinssillämme tai prinsessalla tässä tapauksessa aasinkorvat, jota hänen pitää piilotella ja salata. Taikka se on sitten pukutyttö, mikä se nyt onkaan. Tässä niin tämä sarjallisuus assosioi meidät myös voimakkaasti niin taidehistoriaan. Eli serigrafiatekniikkana ja sitten tämä sarjallisuus, niin tämä on kunnianosoitus, niin tietysti Andy Warhol. Ohimenevät kaverit on tehnyt sille jäynää ja kirjoitellut siihen asioita, eli ne on ottanut kantaa käyttäen hyväkseen tätä juttumaa ihmisen ihoa, eli tämä on niin hirveän vastenmielinen työ. Tässä on niin slatseeminiä ihan niin esitetty tyypillisimmällä. Keventävää fiilistä. Like so much more difficult. Älä vain kutsu näitä lentäviksi dinosauruksiksi. Täysplastinen veistos, joka kuitenkin on rajattu, niin että me tarkastelemme sitä rajatusta kulmasta. Hän on jähmettyneessä tilassa. Sillä on luottavainen olo. Tuolla reunassa nähdään kallo, joka kuiskaa. Sieltä tulee kuolleen käsi, joka ojentautuu kohti häntä. Vammaisille ja veteraaneille on paremmat palvelut. Kaikki nautinnon väline, erektiivinen, kuohuva väkijuoma. Valokuvan. Joo. Iskevä, napakka idea, jossa on syvällinen viesti. Kenen duun? Onko? Tää on meidän opisto. Kasoittain paska. Georg Karlin kirjoitti joskus, tai piti semmoisen show joskus, että tulevissa sedimenttikerroksissa niin meidän aikakautamme tulee näyttäytymään niin muovin aikakautena. Eli sinne